Joo, huomenta vaan kaikille. Kello on vasta 5:30, vähän yli. Joo, ei tässä enää nukuta, niin sehän on keitettävä vaikka aamukahveet. Pistetään aamukahveet tästä. Kaupatkaan ei ole vielä auki, täytyy vissiin lähteä käymään kaupassa tänään aamusta. Jopee olee eväät vähissä. Eväät, pitkäeväät, porkkanat ja makkarat ja leivät. Ja leipää saadaan kyllä tuolta maaseudun pakastimesta. Laitetaan tällaista hyvää lahjoituskahvia. Kiitos paljon lahjoituksesta. On 5/5. 5/5 kahvi. Paulikin presidenttikahvi. Missäs täällä oli se teippi, että tämä saa suljettua, ettei ne aromit karkaa. Tosta noin. Joo! Hienosti loistaa Laslon tunnelmavalo. Tästä vähän vettä. Joo, se olisi torstai jo taas. Nopeasti on mennyt viikko. Ihan tässä kennossa. Tuleekohan vahvaa? No, ei se niin vaarallista. Vahvat kahvit, niin herätään kunnolla. Tai tässä nyt on herätty jo tunti sitten. Siitä kahvia. Laitetaan tosta vähän asetuksia. 3 tollasta palleroa, niin tulee vahvinta mahdollista laatua. Sitten täältä aamulääkkeet. Aamulääkkeet otamme. Hienosti jaksaa. Pistin hommaukseen eilen pari tällaista lisää. Piti tilata 4, mun en tiedä, meni tilaus vähän vituiksi, ne ei sattu kuin 2. No, olis vaan samalla postikulujen hinnalla niin saanut noita enemmän hommattua. Ajattelin näille hommata vielä kaikille tässä, mitä kasvaa, niin tällaisen samanlaisen pöntön hienon purkin. En tiedä vai. Se voi olla, että tämä lähtee tästä roskiin ja siitähän saa sitten yhden lisää. Ei näillä kiire ole. Viimeistään keväällä nämä on ehkä laitettua vähän isompaa. Paljon hienosta kasvaa. Tämä on Lidlin sileistä otettu siemen ja siitä laitettu kasvamaan. Tää on niin pirun iso, mut noi on vähän pienempiä. Tiedä sitten. Kyllä sieltä nousee. Joo, siinä on nyt 3 eri lajiketta sitten ainakin. Joo, ei siitä sen enempää. Ja näistäkin satoa on tulossa. Siinä on jo taas 2 jo punasta. Ainakin pikkuhiljaa kypsyy. Tällaisia. Nää on vissi, en tiedä onko nää eri lajiketta, kun nää on vähän erinäköiset. Nää voi olla eri lajiketta, eli siinä olisi sitten niinku 2-4 eri lajiketta ainakin tässä nyt kasvamassa. Joo. 5/5. Otetaan täältä maitojauhetta tähän. Sitäkin on jo mennyt. Maitojauhetta kohta varmaan purkillinen. Yllättäen paljon tätäkin kahvin kanssa tulee käytettyä. Tämä on kyllä jo hyvä kahvin kanssa.
Tämä ei ainakaan pilannut niin äkkiä kuin maito. Vähän se maitokakkaua tietysti kestä, mutta se onko ei se kestä kauaa. Se menee äkkiä se purkki. Purkki tulee juotua äkkiä, niin sitähän saisi kantaa jatkuvasti kaupasta. Maitojauhe on riittosampaa, niin 4 on hyvä. Tulee sopivan makiaa. Tää on hyvä tää Lidlin, tää on halpa ja tässä on aika monta. Pitää sitä makeutta kahvissakin olla. Joo, jääkaappikatsaus. Siellä on muutama peru vielä. Sitten on vähän jauhelia kastiketta tai jauhelihaa. Et on nyt oikein kastiketta, kun vehnäjauhot loppu. Siinä on muuten vitamiinijuomaa. Taas huikka. Ai ai. Joo, porkkanat on vähän, se on aika yksi sätti. Tykään hakea porkkanoita ensi viikoksi lisää. Ei tässä nyt ihmeitä tarvi. Jotain porkkanaa vähän ja makkaraa. Joo, kahvi tippuu siinä rauhassa. Täällä on pimeää, ihmiset. On. Joo. Joo. Mistäs me löydetään? Mistäs me muuten löydetään sitten kauppakassi? Kassit on vähissä. Täällä on pimeää. Tostahan me saadaan kauppakassia sen verran. Sen verran kun tarvii. Joo, siinä on työtakki. Oho, sehän ei pysynytkään siellä sitten. Ei se halunnut pysyä siellä. Joo, nää on tällaisia. Nää on tällaisia paskoja. No sehän on. Onko se halki tosta? No onhan se halki. Se lähti roskiin. Paskaako näillä tekee? Se lähti roskiin, kun ei se siellä halunnut pysyä. Uskaa tuolla koukulla muuten käyttöä. Sillähän voipi olla käyttöä. Pöllyä tulee koko ajan, jos tää leijailee. Olisiko tällä käyttöä? Tuli mieleen vaan. Mitähän tästähän saisi jonkun. En muuten vielä heitäkään tuota hukkaan. Tää naulakon koukkujakin tarvii. Tostahan saa kehiteltyä jotain. Viedään se vaikka autotalliin talteen. Joo. Siellä on kosteen märkä keli. Ai, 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 ai. Joo, ei tässä kummempaa. Laslo jatkaa tässä taas aamuhämärissä aamutoimia. Ja tänään täytyy vissiin kuntopyöräillä. Kuntopyöräillä. Tässä on tullut pari päivää pidetty vähän taukoa, kun jäsenet palautuu. Ja sitten nyt aina, jos tänään vaikka vetäisi tuolla, vedetään tuolla wattimoodilla, niin tämän kun laittaa tuonne 200 ainakin, niin on sopiva vastus siitä sitten lähteä pyöräilemään. Sieltä pitäisi tänään tulla pakettikin varmaan taas. Paketti tulla, täytyy siitä tehdä sitten unboxing teille ihmiset. Olkoon nyt vaikka joku 1000 tilaajan spessu. 1000 tilaajan spesiaalit. Täytyy jotain hyönteismyrkkyäkin vissiin hommata. Noin isommat kärpäset häviää täältä. Ei niin paljon tässä enää olekaan. Kyllä niitä vähän tälle jailee. Harmittomia harsosääskiä, niitä tulee väkisin. Väkisin tulee. Nyt
pitäisi pitää niin kuivana nämä, tämä pinta ainakin, ettei ne pääse munimaan. Joko tänne täytyisi laittaa, onko se kuin enää, kunhan tänne pitäisi laittaa vettä. On siellä vielä kyllä. On siellä vielä vettä, ei tämä nyt kuiva ole. On. Ei tarvi. Nää tuli jo kasteltua, ne saa olla nyt ainakin yli viikonlopun kastelematta. Joo, on ne märkiä. Nyt kahvia. Laadukasta presidenttikahvia. Ai, ai, ai. Joo, ei tässä taas muuta. Aslu toivottaa hyvää aamua kaikille ja aamupäivää ja päivän jatkoa. Näihin kahvimaisiin aamun tunnelmiin täältä taas tähän.